taas. Tässä on Aalto Nurmi. Ja sanokaa vaan Aalto. Niin, moro. Nyt ekana tässä James Bond-sarjassa haetaan meille konekivääri, mutta me ei oteta käyttöön vielä konekivääriä, vaan ammutaan tuolta toi paska tällä pistolla. Kyllä. Ainoa asia mitä me halutaan niin on tappaa nämä bästerit täällä. No ihan sama hakkaanta. Okei, elikkä tässä on nämä liikutusnapit, niin painat niitä pohjaan. Tää hakkaa. Ja oi jumalauta. Mä jo pelästyn. Joo. Mut sitä painamalla hakataan. Te varmaan tiedättekin katsojat kyllä kaikki, että miten tämä toimii. Joo. Tuolta ammutaan noin 2 tyyppiä ja sit vielä viimeinen tosta. Äkkiä selkärankaa. Okei. Tossa on aseuteta. Tai no niin joo. Ton voi lataa. Otetaan siihen panokset. Sen jälkeen otetaan tohonkin panokset kyllä. Pakko. Ei muuten pystytä tätä pelaamaan kunnolla läpi. Ja juostaan vaan portteja, kun ollaan otettu panokset. Tää on siis koodijuttu. 4, 2. Oi, väärä. Oi, vielä yksi. Oi, 6, 0, 4, 2, 6, 0. Okei, hyvä. Sen jälkeen otetaan täältä semmonen, mitä me ei tarvita, eli M1911. Juostaan tähän suojaan ja katsotaan, että osuta. Oi, ei osuttu. Ihan lähellä oli. No, anyway, täällä on tyyppi. Ammutaan sitä noin hienosti. Oi. Se olikin täysosunut. Noniin. Nyt kun ollaan tapettu se, täällä on 3 tyyppiä tuolla toisella, siinä me ollaan täällä toisella ja tosta on. Oi! Täräytti ohjainta. Okei, anyway. Niin. Tosta ammutaan tohon räjähteeseen ja se räjäyttää noin. Ja juostaan tänne piiloon, niin voidaan ampua toi salaisesti toi kusipää tuolta, joka tulee nyt. Se ei kato tänne muuta. Oi, oli lähellä, et se olisi nähnyt. Ammutaan se noin. Siis tässäkin on kaikki nää, että Hitman ja muut sai taas sen homman, mutta mulla on jo ne rankit valmiiksi, on pelannut tarpeeksi pitkään, mutta nyt aloitan teille tämän videosarjan näyttämisen. Ja kuten niin sanoin ensimmäisessä tiedote ykkösessäni, että minä aion tehdä nimenomaan pelivideoita. Täältä on pidempi reitti, mutta hienompi reitti. Täältä on taas lyhempi, no mennään tätä lyhempää. Oi, ei melkein osu. Nyt on niin huono ampuun tällä M1911. Ai, juosta, äkkiä. Puolaan muuten, ei. Oli lähellä taas kerran. Okei, yritän tuhlata tästä vaan nää panokset. Mä en oo muuten testannut ikinä ottaa alas lentokonetta. No ei sitä pysty varmaan sitten. No, kerta se on ensimmäinenkin kun se olisi lähtenyt tuolta. Mä toivon, että se kuvauksissa lähtis, mutta ei se nyt. No anyway, täältä ammutaan tosta tommonen bästori taas kerran. Niin kuin mä sanoin, niin tää on vähän semmonen hektinen peli loppujen lopuksi. Tässä ammutaan periaatteessa suhkot kaikki niinku. Et tää on justiin semmonen peli, fuck you too, fuck you all. Noin, ammutaan sieltä. Oi, oli hieno. Pidetään tähtäimisräjähde. Oi! Kuolio. Kuolihan se sieltä. Nice veto. Oi! Nyt räjähtää. Lähti puolet melkein jälkeestä. No ei voi mitään. Semmosta sattuu. Nykypäivänä niin yleistä. Mutta niin hektistä.